Hello kaikille, Sebastian tässä. Mä nyt yhä päätin tehdä tämmösen ihan kunnollisen videon, koska eilähän mä tein jo semmosen shortsin, lyhyen video, shortsit jalassa ei ollut, tästä uutisesta, minkä mun pikkuveli mulle linkkasi, eli tästä, että Meksikon kongressille on esitelty 2 alienin ruumista. Se oli ollut se uutinen siellä useamman tunnin ja mulla oli mennyt kokonaan ohi koko juttu. Ja tänä aamuna, kun mä tuossa kollegoiden kanssa me käytiin aamukahvilla, niin mä otin puheeksi ja niin oli mennyt heiltäkin valtaosalta ohi. Yksi oli nähnyt uutisen, mutta sanoi, että ei hän viitsinyt edes klikata auki, koska hän katsoi tätä humpuukkia. Näinhän sitä ekana tulee mieleen, koska maailman historia täynnä tarinoita näistä oletetuista todisteista, tuntemattomasta. Ihan vaikka nämä Cottinglin keijukaiset 1900-luvun alussa, mihin ehdittiin jo hyvin vahvasti uskomaan. Sir Arthur Conan Doyle uskoi, että nämä keijukaisia esittävät valokuvat oli tosia. Ja onhan alien ruumiitakin ollut ennenkin näytillä. Oli se video silloin 90-luvulla, missä näytettiin Rooseveltin alienin ruumiin avausta. Hetkinen, mulla meni lämmitin päällä. Pieni hetki. No niin, meillä on sirkus nyt täällä järven päässä, me pystytään telttaa. Valitettavasti nyt tällä hetkellä muuten viimeistä kertaa ilmeisesti järven päässä näillä näkymin, koska tähän rakennetaan taloja tähän kentälle ja meille ei ole löytynyt uutta paikkaa järven päästä. Joten järvenpääläiset, koittakaahan sanoa niitä teidän päättäjille, että joku paikka pitäisi sirkukselle löytää, niin päästään jatkossakin tänne. Mutta joo, niin lämmitin meni päälle, koska me ollaan tässä vähän aikaa sitten tultu kentälle ja mäkin olen vasta viritellyt tässä vaunua valmiiksi. Ja heti aloin teille videota kyhämään. Niin, eli mä olin puhumassa siitä, että niin on ollut arvovaltaisia ihmisiä, jotka on uskonut todisteita aikaisemminkin. Ja sitten on ilmaantunutkin tai paljastunut, että ei nämä pidäkään paikkaansa, että tässä oli kyse huijauksesta. Ja on ollut alien-ruumiita, on ollut jättiläisen luita ja mitä lie niitä on ollut. Mä aloin miettiä, mikä se oli se semmoinen jäätynyt lumimieskin, mikä jollain oli, tai tämmöinen jeti, mikä pidettiin, tai Bigfoot tai Sasquatch, mikä pidettiin pakastimessa, ja sekin oli sitten kumia ja milloin mitäkin. Mutta nyt tämä uutinen oli jotenkin, se kiinnitti mun huomioon. Ensinnäkin tietenkin sen takia, että Meksikon kongressille, eli nyt on jo päästy aika arvovaltaisen paikkaan esittelemään, jos nyt on vaikka savesta kyhättyjä olentoja siellä tai jotain paperimassa ruumiita. Ja mä tänään vähän se matka aloin katsomaan siinä sitä tiedotustilaisuutta, mikä siellä Meksikon kongressissa oli pidetty. Se oli valtavan pitkä tilaisuus. Siellä oli ensin paljon tämmöisiä puheita eri ihmisiltä. Ja sitten kun tuli tämä itse näiden olentojen esittely, niin mikä kiinnitti mun huomioon? Ja mikä sai mulle semmoisen ajatuksen, että herran aika, että onko nyt todellakin tapahtunut jotain, että tämä ei olisikaan ihan huijausta, niin se mikä sai mut miettimään oli se, että he kertoivat, että sitä on useamman vuoden ajan tutkittu eri yliopistoissa eri puolilla maailmaa. Ja sitten siihen lävähti näiden yliopistojen nimet. Ja silloin mä aloin miettiä, että jos nämä yliopistot ei olisi näitä tutkinut, tai jos niillä olisi tuotu savinen nukkeen, jos sanoo, että ei tämä ole mikään oikea, tämä on savea, niin eikö silloin nämä yliopistot olisi nostanut saman tien metelin, koska heidän nimi lukee siellä, että ei me olla tämmöisiä tutkittu, tai että nämä oli ihan roskaa. Tai jos ne on niin ovelia, että siihen laitettiin yliopistojen nimiä, mitä ei ole olemassakaan, niin siellä oli kuitenkin tuttuja kaupunkia, siellä oli myös Pietari mainittu. Niin eikö silloin näiden kaupunkien oikeat yliopistot olisi nostanut meteliä, että hei, eihän tämmöistä yliopistoa ole olemassakaan. Ja tämä sai mut nyt miettimään, että onko nyt todellakin kyse jostain muusta kuin huijauksesta. Ja mä katsoin, Suomessahan lehdet kirjoitti tästä ja hyvin erilaisilla otsikoilla. Eli katsotaanpa vaikka Ilta-Sanomien otsikko, Meksikossa leviää hurjaa väitteitä alieneistä, oli heidän otsikko. MTV-uutiset, onko tässä alienin ruumis? Selvää, että kyseessä on ei-ihmislajin edustaja. No, nämä on aika tämmöisiä, miten sanotaan, innostusta herättäviä otsikoita. Ja sitten, mitä muita mulla oli täällä, Iltalehti. Makaako tässä alienin ruumis? Meksikossa esiteltiin erikoista löydöstä.
No hei, sit mä aloin miettiä, että no mitä sanoo sitten tämmöiset vakavat ryppyotsamediat, koska nekin on tämän huomioinut. Esimerkiksi Yle, mikä on hyvin tämmöinen, varmaan mä luulen, että Ylellä on aivan valtava pelko olla se media, joka julkaisee jonkun asian, mikä paljastuukin sitten huijaukseksi. Ja näin olikin. Eli Ylen otsikko oli heti hyvin kriittisempi. Eli siinä luki, itseoppinut UFO-tutkija esitteli Meksikossa poliitikoille laatikkoja, joissa hän väitti olevan muinaisten humanoidien jäänteitä. Katso video. Eli Yle heti jo mun mielestä tässä otsikossa halusi tavallaan viedä arvovallan tältä kaverilta kertomalla, että hän on itseoppinut UFO-tutkija. Mutta mikä se vastakohta sitten? Onko olemassa jotain niin yliopisto-oppineita UFO-tutkijoita? Tietenkin on UFO-tutkijoita, jotka on käynyt yliopiston, mutta onko siis yliopistossa olemassa ihan UFO-tutkijoita? Sitä mä en tiedä. Jos joku tietää, niin kommentoikaapa tuonne alas. Mutta niin sävy oli se, että tässä haluttiin heti viedä tavallaan niin pohja tältä henkilöltä alta. Itse oppinut, ei se nyt ole mun mielestä niin paha, että mä olen itse oppinut sirkustaiteilija. Niin olenkohan mä huonompi sirkusesiintyjä kuin vaikka Lahden sirkuskoulu käynyt sirkusesiintyjäksi, koska mä olen itse oppinut. Tähän itse asiassa, miten toi sanoi toi meidän käyttöpäällikkö? Niin, että itse oppinut on itse opiskellut tai opetellut. Taas jossain opiskellut on opetettu. Joo, mutta heti huomaa, että Yle haluaa nyt heti pikkusen tehdä tästä tämmöisen, että tämä nyt ei pidä paikkansa, koska sitten jos paljastuu, että nämä ei ollutkaan aitoja, ne oli paperimassasta väännettyjä, niin sitten Yle pystyy sanomaan, että no, mehän tiedettiin tämä jo heti alkuunsa. No toinen tämmöinen vähän vakava media, mun mielestä vakavammin itsensä ottava media on Helsingin Sanomat tietenkin, mikä myös varmaan ei halua olla se höntti, mikä menee tuolla huutamaan kovaa ääneen asioita, mitkä ei pidä paikkansa, niin myös heidän otsikko oli 2 avaruusolentoa esiteltiin Meksikon kongressissa. Emme ole yksin. Ja tämä oli ihan ok, mutta jo alaotsikko oli tämä UFO-intoilija Jay Maussanin aiemmin esittelemä ruumis osoittautui muumioituneeksi ihmislapseksi. Joo, tämä oli totta, että tämä henkilö on tosiaan aikaisemmin esitellyt jonkun avaruusolennon ruumiin, mikä olikin sitten ihan normaali ihmislapsi. Mutta nyt jos tämä pitää paikkansa, että tätä on tutkittu näin monessa yliopistossa, ja siinä oli nyt niitä, kaivataanpa esille ne, hetkinen. Mutta nyt kun hakee tämmöisellä hakusanalla kuin Meksikon alienin ruumiit, niin tulee tämmöinen varoitus Googlelta. It looks like the results below are changing quickly. If this topic is new, it can sometimes take a few time for reliable sources to publish information. Eli siinä varoitellaan, että tähän aiheeseen liittyvät uutiset muuttuu nopeasti, ja jos tämä on uusi asia, niin voi ottaa vähän aikaa ennen kuin luotettavia artikkeleita löytyy. Eli joo, ja tuohon muuten oikeastaan on tosi hyvä varoitus, koska näinhän se on. Nyt mä koitan täällä etsiä sitä yhtä sivustoa, missä oli hyvin jotenkin listattu nämä faktat, mitä tästä tiedettiin. Apo, mä eksyin nyt jonnekin keskustelupalstalle, eikä tämä ole Apo, tämä on tämä ylilauta, kun mä olen katselemaan täällä, luki, että vedä foliohattu syvemmälle. Ja sitten täällä joku sanoi, että Johan Afgran se siellä vaan lepäilee. Voi muista Johan Afgranin sielun, hän oli hyvin ainutlaatuinen henkilö. Kävi muuten sirkuksessakin. Tuo naama näyttää ihan päälle liimatulta lautaselta. Anna teokselle arvosanaksi 1/5. Joo, mitäs lääkityksiä vai itse lääkitsetkö nämä ihmiset toisilleen täällä? Ei nyt Apo, meepä kotiasi kasvamaan. Hei, mä menen eksyin jonkin ihan höpö-sivulle, en mä tätä etsinyt. No katsotaan täältä Ilta-Sanomien sivulta, koska täällä oli kans mun mielestä... Apo, ei mä saanut tuoltakaan sitä. Tästähän tuli kuule hyvä video. Seppo vanhus täällä selailee tätä internettiä löytämättä nyt niitä asioita, mitä aiko teille puhua. Joo.
No Iltalehti sanoo, Meksikon yliopiston suorittaman tutkimuksen mukaan esille tuodut ruumit ovat ainakin 1000 vuotta vanhoja. Tosiaan itse siinä tiedotustilaisuudessa sanottiin, että tätä on tutkinut monta eri yliopistoa ja niitä oli tosiaan mainittu nimeltä, eli ei vaan Meksikon yliopisto. 1000 vuotta vanhoja ja löytynyt perusta 2017, eli niitä on jo ollut aika hyvä tovi tuossa tutkia. Ja jotenkin ajattelen, että jos tämä nyt olisi semmoinen todellinen asia, niin varmaan niitä tutkittaisikin monta vuotta, että oltaisiin täysin varma ennen kuin mitään puhutaan. Tutkimusten mukaan ne eroavat geneettisesti koostumukseltaan ihmisistä 30%, eli 30%. Niillä todettiin vahvat, mutta kevyet luut. Hampaita näillä yksilöillä ei ole ja 3 sormea. Sitten sanottiin, että 3-sormissa olennoilla oli lisäksi kadmiumista ja osmiumista valmistetut implantit. Tuota mä en oikein ymmärtänyt, mikä se on. Ja nämähän tosiaan löytyy siis haudattuna maasta, eli ne ei ole löytynyt minkään lentävän lautasen vierestä. Mutta joo, tämä on varmaan nyt semmoinen asia, mikä kehittyy koko ajan. Ja mä koitan tästä vielä löytää, että onko mitään ihan niin uutta, mitä ei vielä tiedetä. Se oli se mun mielestä se tärkeä juttu. Eli tilaisuudessa kuultiin myös Harvardin yliopiston professori Abraham Avilobedia, joka esitti pyynnön, että Meksiko sallisi kansainvälisten tutkijoiden päästä tutkimaan ruumiita. Kansainvälisten. Eli tuossa nyt ei huomioida sitä, että siinä jo sanottiin, että niitä olisi kansainvälisesti tutkittu, mutta esimerkiksi Harvardin yliopisto, että jos se nyt ottaisi, niin sehän on aika nimekäs yliopisto. Vaikkakin tämä Abraham Avilobedia, tämä nimi on tuttu, eli hän on tämmöinen ufoihin uskova ihminen ja mun mielestä häntä on joskus jopa jossain vähän arvosteltukin. Mutta jos ihan tämä yliopisto pääsisi tutkimaan, niin tuohan nyt olisi ainakin iso juttu. Ja mä toivoisin, että siitä nyt uutisoitaisiin aika pian. Mulla nyt ei ollut tässä mitään isompaa sanottavaa, mutta sen mä halusin vielä sanoa, että tässä jo, olisikohan vuosi sitten, niin mä aloin juttelemaan ystävien kanssa siitä, että mulla on vahvasti semmoinen olo, että ihmisiä valmistellaan nyt johonkin todella suureen paljastukseen. Ja miksi se olo tuli, niin oli se, että muun muassa silloin kun ne kiinalaisten pallot lenteli Yhdysvalloissa, niin silloinhan oli jo Yhdysvallan hallinnon puolelta annettiin jotain mahdollista tämmöistä viestiä, että ehkä nämä ei olekaan niin maapallon juttuja. Sitten todettiin, että ne on kiinalaisia, niin että mä sanoin, että onko tässä sellainen testi, että haluaako ne antaa tämmöisen uutisen, katsoa miten ihmiskunta reagoi, meneekö ihmiset paniikkiin vai onko ihmiset vaan, että joo, no näin mekin ajateltiin. Ja samoin sitä, että useampien eri kirkkokuntien edustajat on alkanut viime aikoina antamaan lausuntoja siitä, että mitä jos maan ulkopuolelta löytyy elämää. Myös Paavi on kommentoinut tätä asiaa. Ja mä oon miettinyt mielessä, että jos on asioita, mitä nyt haluttaisiin ihmisen paljastaa, mutta ei haluta, että ihmiset menee paniikkiin, niin olisiko ne siinä kohtaa pyytänytkin nimenomaan semmoisia merkittäviä kirkkoja antamaan kommenttia tämmöisiin asioihin, jotta ihmisiä vähän niin kuin valmisteltaisiin. Vai olenko minä se, jonka pitäisi vetää nyt se foliohattu syvemmälle päähän, koska mun täytyy myöntää, että mä oon pikkusen innoissaan tästä. Mä oon innoissaan tästä monellakin tavalla. Ja toivoisin, että tämä nyt avaa jotain asioita, mitä me ei vielä tiedetä. Pelkään, että paljastuu, että joo, tässä on 30% ihmistä, mutta tämä onkin, ne on ne DNAt haihtunut tuossa tuhansien vuosien aikana, että tämä olikin joku pieni heimo jossain, ja nämä oli tämmöisiä yksilöitä, joilla oli joku sairaus, sen takia ne näyttää erilaisilta, tai jotain, sen takia niillä oli, niin toisella oli jotain munia vai muna sisällä, joku tämmöinen niin kuin linnulla. Niin en tiedä, mutta rauhallisesti tätä Suomessa mun mielestä uutisoidaan, hyvin rauhallisesti, eli tästä ei paljon, siis vaikka mä selailen Iltalehteä ja noita, niin mulla se ei osunut silmään ennen kuin mulle tosiaan lähetettiin linkki. Mutta se on tietenkin hyväkin, että ei lähdetä liian aikaisin hyppelemään ja uutisoimaan asioista ennen kuin niistä tiedetään jotakin niin ihan kunnolla. Ja kyllä varmaan lehdetkin on oppinut aika varovaisiksi siitä, että he ei olisi niitä hölmöjä, jotka tuolla huutelee ensimmäisenä semmoista asioista, mitkä sitten osoittautuukin pelkäksi diivadaabaksi tai että siellä on joku tralala käynyt kertomassa näistä. Mutta hei,
tää on nyt tää, mutta jos jotakin ihan semmoista tosi oleellista jossain kohtaa tässä tulee, niin voi olla, että palataan tähän aiheeseen, mutta nyt mä toivon, että jos joku teistä on tästä lukenut tai jos jollain teistä on tästä jotain ajatusta tai jotain mielipidettä, näyttikö se muuten, hei, vielä semmoinen kysymys, näyttyykö kenenkään mielestä se päämalli vähän niin kuin ET:ltä? Tiedättekö, sillä on vähän niin pitkulainen pää, niin kuin tässä vanhassa Steven Spielbergin ET-elokuvassa, nimittäin mulla tuli ekana ET mieleen. Ja hei, mä myös muutamille tuttaville kerroin tästä niin viestillä ja he ei ollut tätä uutista nähnyt ja sitten kysyin, niin että no miltä ne näytti ne alienit ja mä vastasin, että no ne näytti vähän niin siltä, että mä tekisin paljon paremman paperimassasta, mutta se nyt ei liity mitenkään mihinkään, koska jos ne on aitoja, niin ne on aitoja ja silloin ne näyttää just siltä niin kuin niiden pitäisikin, vaan 40 senttiä pitkiä. Hello, se olen minä vielä täällä. Just kun mä olin tämän videon saanut valmiiksi ja mä olin laittamassa sitä tuonne jo lataamaan, niin mä odotellessa, kun se latasi, niin tutkin, että onko mitään uutta tähän asiaan tullut. Ja mä törmäsin yhteen videoon, missä viitattiin toiseen videoon, mikä on tehty pari vuotta sitten. Tämä kanava oli Scientist Against... mä en näe sitä kokonaan, mikä se oli. Scientist Against Myths. Oh! Ja tällä kanavalla hyvin paljon mahdollista tutkitaan näitä samoja muumioita jo 2 vuotta sitten, näitä alienin muumioita. Ja näyttää siltä, että näiden tutkimusten mukaan ne on koottu erilaisten eläimien luista ja osista. Mutta jos tämä on totta, jos tosiaankin törmäsin nyt tähän samaan asiaan, mistä puhuttiin tällä videolla, niin voi ei. Mutta odotellaanpa vielä, että tuleeko tähän tarkennusta. Mutta jos jotakuta kiinnostaa, niin mä laitan linkin tähän videoon tuonne alle, niin te voitte katsoa ja muodostakaa omaa mielipiteenne. Onkohan tässä, no kyllä ne näyttää aivan samanlaisilta noi alienit, eli onko siitä kyse? Mutta still, I want to believe.